Hello, you look good. I punched me in mid-air! This time. No targets remain. Oh, God. Tää on siis kuskia yhden tyyppi. Jep. Nyt en hyppää pois. Rauni. I'm hit! Sieltä näksee etäällä niin paljon just. Joo, menee. Tulee just hyppäs tohon. Tosa. Ai sä oot tonne live pingi. Downi TV. Joku. Downi. I'm hit! Pusit muurit. Pähke, Downi. Ota se vielä järkeä! Saatana tiisi. You're up, soldier. Now go sort this fucking... Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Aski, vielä tulee. Tämä ovi. Kuuluu askeleet. I'm hit! Joo, 21 metriä näkyy se. Just se suunta, nyt on oven takana. Oi, check your fire! Knock. Sieltä korkealta katolta ampuu. Joo. We need to get to the safe zone. Reinit hyppäs just ukkoon. Alueella on jotain. Pressari tulee tähän. Tuli koko tota autoa. Vittu on just saatan kuulosta. Tuolta tulee. Siellä on jo täys tiim. Joo, varo katso. Loadoutin suuntaan. Cracki.
siellä ampuu just. Kettyä joo. Näkisi. Mitä on varmaan jossain vaunun takaan. Vaunussa. Vaunussa. Minä vaan. Tuolta ampuu kans. Vihreällä on kaksi tiimiä. Tai tuolla sinisellä. Tuossa sininen merkki. Sieltä on downi yksi. Hyvä. Yksi vetää muuten vaasuus. Tääkin siniset tulee. Siniset tulee kohti joku muurista läpi. Tulee takaa junaa vaan. Tää on vihreä. Vihreä tulee kaksi. Yksi pois täältä. Iven takaa downi. Siellä on kaksi tyyppiä. Sinisen. Oranssin. Tuolla sillan alla. Se kun sillan päällä oli. Tossa. Kaksi tiimiä. Eli sillalla ja sinisen. Silta pois. Osaa juu. Silleen kaksi. Downi. Sit sinisen. Sillan alla. Sillan alla. Krakke! Yes, näkyy. Oi herra jumala, mitä mä toin. Okei, tuohon veti. Gas is moving. Ampuu tosta ikkunasta. Tää on. Se on mikä hakemassa. Puskee mua. Okei. Mistä helvetin välistä selivahti? Miina portaissa. Joo. Yks voitto saat. Yksää on siinä kaksi ja pystyt siihen. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. En mä tiedä, se yks oli siinä kaitte tai sen muurin takana piilossa. Siinä mä ajattelin pleittejä. Lol. Ei vittua, näitä for target location. Downi. Hyvä nähtävä. Tosa olis kans yks äijä. Tai ainakin yks näkyy. Joo, on varmaan enemmän. Mä en tiedä, mutta on hyvä. Respektaa ja teillä se näyttää keskareita. Joo, se oli kyllä. Nyt meni loadi. Sitä ostettiin ihan vasta vielä tätä. Osko, se on vieläkin sillä vasen punaisessa. Just inbound! Marking new safe zone! Mitä se fungoi johtaa? Tohon jää panokset. No ei, tällä pitää nokkos. No nyt tuolla toisella puolella. No jos mä nyt pari tähtää sieltä. Missä se yks on? Tos tähtäs äskös. Head for target location. Mun pitäis kolme tiimiä. Meni vasemman, juu. Kaikki saas niinku taulu. Ne on kaks aina. Ne joutuu lähtee sieltä ennen meitä. Niin en mä tiedä, se on vittu kaks soloa vai. Se on siinä autotallissa. Stun grenade out! Oh! Jee! Nyt oli kyllä vittu. Hello on YouTube. Shut up!